Alun perin meitä oli kaksi henkilöä, jotka me oltiin Lapissa töissä aikaisemmin yhdessä pelifirmassa ja tehtiin Viivarelle. Lapland studiolla. Ja sen jälkeen siirryttiin siitä ja jotenkin tää oli vähän tämmönen harrasteprojekti sinne pohjalla. Jotenkin se sitten päätyi, että sitä ruvettiin viemään vähän pidemmälle koko ajan. Sitten alettiin keräämään sen ympärille niin kuin yritystä ja alettiin laittaa ihan kunnon peliä sitä kasaan ja sitten ollaankin oikeastaan tässä, että mä tiedän, että tää oli enemmänkin semmonen omassa porukassa ajateltu vitsi tämä, että murhataan kaikki ja sillä sitä ollaan vaan mennyt, mutta se juoni alkoi tulee siihen sitten pikkuhiljaa ympärille. Ja tällä hetkellä meiltä on 4, jotka tekee niin kuin täyspäiväisesti ja suurimman osa ajasta meiltä on ehkä ollut kolme. Joo. Eli hyvin pieni tiimi on kyseessä. Juonihan tässä nyt aika todellakin vinkkiä ja mukava tällainen synkkä sävyinen kaikkiin näihin iloisiin peleihin verrattuna. Oikeastaan niin kuin alun perin meillä oli just ajatuksena, että poimitaan vaan mahdollisimman paljon kauhuelokuvista, niin kuin mitä oli joskus 70-80-luvulla, ja yritetään tuoda sitä fiilistä siihen. Koko, jotenkin se talo oli eka, mikä rakensi, ja sitten poika tuli heti perään siihen. Ja sitten se jotenkin tuli se semmoinen omenin semmoinen alkuasetelma hyvin nopea siihen kasaan. Mutta on tässä niin kuin hyvin paljon kaikista muistakin sen ajan kauhuleffoista, niin kuin Hohdosta on se kolmipyörä, niin sille voi ajella tuollakin. Ja sitten kaikista muistakin ollaan yritetty poimia sille, että pelaaja voi ehkä säkällä niinku huomata se itsekin. Tää oli tosta leffasta. Ja jotain semmoisia juttuja. Ja sitten yritetty kuitenkin vähän pitää semmoisena, että ei sinänsä niinku säikytellä pelaajaa, vaan enemmänkin, että sä oot se, joka säikyttelee. Ja pääset ehdottomasti niinku pelaamaan pahista vihdoin. Jossain vaiheessa meidän alkuperäinen kässäri oli aika semmoinen, niinku, tai se perusjuoni on ollut koko ajan aika semmoinen selkeä. Sitten jossain vaiheessa sitä on palkattu vähän ulkopuolelta jotain käsikirjoittajaa auttamaan, varsinkin kun kaikki ollaan suomalaisia, niin se englannin kieli pitää jotenkin saada vähän parempaan kuntoon. Ja sitten sitä on pikkuhiljaa se on sillä tavalla alkanut muodostua, että siihen on tullut jotain kunnon järkeäkin koko tarinaan. Ja on niin kuin enemmän sitä pohjaa kaikella siellä taustalla. Ja kaikenlaista semmoista, mitä nyt tuolta talosta voi keksiä ja löytää. Ja siellä on kaiken maailman tarinoita kyllä jokaisesta tyypistä ja pääsee tutkimaan kaiken maailman salaisia kammioita ja tommosia. I was thinking about how lucky we all are. Sorry, Lucius. I'm just a little tired. Like I said, she was last seen by the other staff this morning. Was it a seizure of some kind? We're all just pawns in the larger scheme of things. These people, they're just fodder for Death's eventual scythe. I know enough about your past mob ties. I know how we got our money. You don't know shit, and don't ask. Just be thankful for what I've given you. I'm no happier about being back here than you are to see me. Now is the time for you to discover your destiny. You have a calling, Lucius. I've been expecting you for much longer than you can imagine.